Mun nimi on Nita Ahola ja oon KK:n yhteisöpäällikkö. Matti Lindholm, KK:n myynti- ja viestintäpäällikkö ja tällä hetkellä ollaan täällä Kouvolan jäähallilla eli Lumon areenalla. Työskentelen KK Hoki Oy:llä ja tehdään siis lätkää ja käytännössä urheiluelämyksiä suurelle yleisölle. No, meidän työtehtävät vaihtelee kyllä tosi paljon, mitä tässä toimistolla tehdään. Meillä on pieni organisaatio ja sillä tehdään paljon hommia, niin kaikki tekee vähän laidasta laitaan erilaisia työtehtäviä. Me ollaan kerran oltu mukana tässä päivän johtajahankkeessa ja se oli kyllä oikein positiivinen kokemus sekä meille KK:lla, että mä uskon, että myös niille nuorille, ketkä siinä oli mukana. Pääsee näkemään sitä, mitä siellä tietynlaisessa työpaikassa tapahtuu niin sanottujen seinien sisällä ja minkä takia kannattaisi meille tulla, niin me ollaan Kymenlaakson yhteinen joukkue ja me halutaan tarjota nuorille paikka nähdä, mitä tapahtuu liigaotteluiden ulkopuolella, eli sitä, mitä me tehdään siellä seinien sisällä päivittäin. No, mä oon urheilua seurannut koko pienen ikäni ihan polvenkorkuisesta asti, niin sillai se, että mä pääsen tekemään huippu-urheilun parissa töitä päivittäin, niin onhan se ihan, voisi sanoa, että unelmaduuni tällä hetkellä, missä työskentelee. Porukka on oikeasti tosi huikea ja ei ole sellaista päivää, ettei töissä naurettaisi yhdessä. Ja nimenomaan ihan kaikki, puhutaan pelaajista, toimistosta, asiakkaista, yhteistyökumppaneista, niin ihmiset on se tämän jutun suola. Tosi vaihtelevia työtehtäviä ja tosi vaihtelevia työpäiviä, niin se pitää mielen virkeänä.